Hei, ketä olette ja miksi olette täällä? Terve, olen Jari Desert Planet-yhtyeestä. Hei, olen Antti Desert Planet-yhtyeestä. Mitä teille kuuluu tällä hetkellä? Kiitos, hyvää. Ollaan Turussa ja on kesä. Kyllä. Mitäs bändille kuuluu? No ihan hyvää, kiitos. Muutamia keikkoja heitetty tänä vuonna ja uusia suunnitelmia tehty. Ei mitään entisestä hirveästi poikkeavaa. Ihan samalla kaavalla kuin ennenkin mennään. Oletteko olleet kauan yhdessä bändinä? Jaa, me ollaan oltu varmaan noin 12 vuotta. Pitkä aika. Joo. Oletteko ennen ollut Ilmiö-festivaaleilla? Melkein. Meillä on ollut tarkoitus tulla pari kertaa, mutta meillä on tullut yllättäviä esteitä ihan viime tingassa. Viimeksi kävi sillä tavalla, että me oltiin Euroopan kiertoilla just ennen tätä aikaa, eli kesäkuussa. Ja Bremenissä meidän keikka-autoon murtauduttiin ja vietiin aika paljon tärkeitä kamoja, niin meidän piti perua aika monta keikkaa sen jälkeen. Ja yksi oli Ilmiö. No niin. Nyt sitten päästiin. No, mikä on sellainen yleinen tunnelma tällä hetkellä festareista ja ilmasta ja Suomen kesästä? Suomen kesähän on aina mahtava, satoita ja paistoja. Ilma on kaunis ja täällä on sopivan liukkaan mutaista kuitenkin. Että Melkein kuin Woodstock. Niin, mutta silleen hyvällä ilmalla. Kyllä. Mitä odotuksia on keikasta ja festareista? Mielenkiinnolla odotamme. Ja tästä hyvää sanaa on kuullut aikaisemmin. Hyvät bileet. Toivottavasti.